Kimmo. Morjes, Lauri. Hei, nyt olisi kovaa kiire peltikaaviolle. Kuinka nopeasti saisit toimitettua? No, minuutissa. Oho. Luodaan tuosta sulle kohde. Ja sitten sen jälkeen valitaan sulle sun kattotyyppi. Ja tämmönenhän sun kattos oli. Joo. Ja oliko se pelti, niin puhuttiinko me silloin lukkosaumasta? Joo. Just näin. Mitäs listat, laitetaanko ne? No itse asiassa kyllähän se auttaisi, että jos sä oot samalla, niin ehdottomasti. Luonta vielä ja sitten jiirilistaakin me tarvitaan. Oliko se ruskea? Joo. Ja mitathan oli ok. Toi sun talon pituus 16. Se oli itse asiassa 18. Ai niinpäs oli. No vaihdetaan oikein pito. Tässä nämä nyt olisi näiden lappeiden peltikaaviot. No niin. Törkkään tosta tulle postiin. Mahtava juttu. Sen verran vielä, että siinä rakenteessa niin mä olen laittanut sinne myöskin noin ruuvilaskennan ja asennustyö ja vaimennuskaistat, niin ne näkee tästä kanssa. Laitan tämänkin sulle tulee. No niin, hyvä juttu. Siinä varmaan oli listakin. Joo. No niin, hyvä juttu. Hyvä. Kyllä. Kiitos. Moro moro.